Meillä olisi niin kuin suunnitelmassa just se, että meillä on vähän niin kuin, yleinen kuva, minkä mä oon tehnyt, mistä mä kerron niin kuin yleisesti tuosta markkinasta, ja sen jälkeen Tommi kertoo vähän syvemmin näkemystä siitä, että mihin niin kuin markkinat on menossa, ihan vaan päästään samalle karttalehelle. Ei, mä oon tosiaan Toivo Toikka. Jotkut tuntee mut Fund Administrationina, eli mä myös laskin noiden fundien arvoja. Mut mä myös toimin Blackin analyytikkona. Eli me täällä Tommin kanssa paljon keskustellaan ja mietitään, että mitä tapahtuu ja mitä tehdään. Ja mä ajattelin tässä basicsessä käydä niin yleisesti tässä niin nopeasti mun mielestä niin merkittävimpiä juttuja, mitä tässä on tapahtunut puolen vuoden aikana. Niin oikeastaan niin tämän vuoden aikana. Ja yksi tietenkin niistä isoista on ehdottomasti inflaatio. Et meillä on inflaatio noussut 8,9%, mitä mä eilen katsoin EKP-sivuilta, tai oikeastaan Blumman myös. Ja toinen, mikä on tippunut, niin markkinaindeksit on tippunut tämän vuoden aikana. OMXH25, eli Helsingin pörssin 25 suurinta, ja S&P 500, eli vastaava jenkeille, niin kummatkin on tippunut noin 13% tämän vuoden aikana. Ja mistä tämä meidän mielestä johtuu, niin no itse asiassa mennään kohta siihen, mutta ennen sitä käydään vielä tämä inflaatio, että mistä tämä inflaatio johtuu, niin tämä inflaatio, jos me katsotaan EKP-sivuilta ihan sitä korjaa, mitä siellä on, niin voidaan huomata, että energiakasvu on noussut 39,7% tuossa koko salussa. Ja sen energian koko siinä tuossa inflaatiokorissa on niin 10%. Totta kai siellä on kaikki muukin noussut, ja toi öljyn ja kaasun hinta myös epäsuorasti vaikuttaa myös kaikkiin hintoihin. Eli siinä on vähän niin kuin tämmöinen kerroinvaikutus, mutta ehdottomasti me nähdään, että toi energiahinta on niin kasvattanut tätä inflaatiota tänä vuonna niin kuin todella paljon. Sen jälkeen, jos me katsotaan tätä Euroopan energiapolitiikkaa, niin voidaan huomata, että kaikista suurimmat energialähteet, jos mietitään, mikä nyt on aiheuttanut näiden, niin me tiedetään, mikä inflaatio on aiheuttanut sen energian hinnan nousu, mutta mikä on sitten nostanut energian hintaa. Ja energian hintaa on nostanut tämä öljyn ja kaasun hinnan nousu. Eli öljyn ja kaasun kulutus Euroopassa on ehdottomasti yksi suurimmista suurin energialaji, mitä täällä niin kulutetaan. Ja myös samaan aikaan energia ja toi öljy ja kaasu on melkein kaikki toimitettuja. Et me ei sinänsä täällä kauheasti tehdä öljy ja kaasua, paitsi Norja. Ja totta kai, jos me katsotaan, että kuka tänne nyt toimittaa, eniten öljy ja kaasu on Venäjä. Ja jos me mietitään, että kaikki tietää, että tämä Ukrainan välinen konflikti on nyt aiheuttanut tosi kovaa painetta öljyn ja kaasun hinnoille sitä kautta. Eli nyt kaikki tietää, että musta, niin kuin jos uutisista lukee, niin katsotaan, jos syksyllä mennään laittaa kokonaan hanat kiinni, jolloin energian hinta tietenkin nousee niin kuin todella paljon. Ja siitä voidaan myös ehkä vähän miettiä, että miten noin muut valtiot siis pystyy toimittamaan noin isoa palikkaa, mitä Venäjältä tulee. Ja tämä on ehkä mun mielestä se suurin ajuri energiahinnan nousuihin ja sitä kautta myös inflaatioon. Ja tämä oli jotain inflaation ja sitten toinen, mikä nytten puhutaan paljon just näiden markkinaindeksien lasku. Pörssit tippuu 13% tänä vuonna. Ja tämä meidän mielestä johtuu suurilta osin arvostuskertoimien. Et arvostustasot on aivan liian korkeat. Et arvostustasot on ihan emme tiedä sanoa tähtitieteelliset, koska ne voi mennä vielä korkeammalle, kun ne on tällä hetkellä. Mutta tässä me nähdään tämä graafi ihan nopea graafi, missä meillä on toi SPY 500 kehitys vuodesta 2017. Ja me ollaan laitettu tähän samaan kaavioon tämä price to sales kerroin.
Ja me huomataan tästä, että tämä price to sales kerroin korreloi tosi vahvasti tämän SPY 500 sen kanssa, niin me voidaan tästä tulkita se, että itse asiassa se, niiden osakkeiden hinnat niin kuin kasvaa ja samoin se price to sales kerroin kasvaa. Eli periaatteessa me maksetaan enemmän, vaikka niiden yritysten myynnit ei ole kasvanut. Eli silloin se arvostuskerto on paljon niin suuremmat. Ja tämä on meidän mielestä yksi niin suurimmista ajureista, että tämä on niin pumpattua markkinaa. Ja toinen mun mielestä tosi mielenkiintoinen graafi, ja mikä niin kuvastaa, että mikä on, niin, mitä on tapahtunut. Ja nyt mitä on tapahtunut ehkä tämän vuoden aikana, niin no, indeksi on alkanut tippumaan. Eli tuntuu siltä, että markkinoilla on niin joku niin paradigmainen muutos, eli joku ajatus vaihtunut siitä, että mitä markkinoita nyt katsellaan. Eli tämä on mun mielestä niin kuvaava graafi. Eli tässä on toi Goldman Sachsin non-profitable index, joka on vähän tämmöinen aika kevyt. Tämä ei ole mikään, tähän ei nyt kautta sijoittaa, mutta tämä niin kuvastaa niin jotain asiaa. Eli tämä koostuu listatuista yrityksistä, niin kuin tämmöisistä huippuinnovaatiivisista teknologiayrityksistä, jotka ei tee voittoa ollenkaan. Ja me voidaan huomata, että markkinat on ollut niin kuumat, että näitä yrityksiä on hinnoiteltu melkein nelinkertaiseksi näihin aikaisempiin vuosien nähden 2020 ja 2021, vaikka ne ei tee yhtään voittoa, joka kuulostaa aika hurjalta. Eli tosiaan ne tuotto-odotukset on jossain todella kaukana. Mutta se, mitä me ollaan nyt huomattu, täytyy voidaan huomata tästä, että vuonna 2022 tämä ajatus on selvästi muuttunut. Että markkinat ei enää halua arvostaa tällaisia yrityksiä, jotka ei tee voittoa. Ja sen takia nyt on nähty, että ehkä ihmiset alkaa vähemmän arvostaa tällaisia yrityksiä, tai markkinat alkaa vähemmän arvostaa tällaisia yrityksiä, ja ehkä enemmän yrityksiä, jotka oikeasti niin kuin tuottaa selvästi jotain tällä hetkellä. Ja toinen ja viimeinen, mikä tätä ajaa tätä markkinaa 13% alaspäin, on just tämä korkojen nousu. Eli nyt kun se inflaatio on noussut niin korkealle, kun se on noiden energiahintojen takia, niin totta kai nämä keskuspankit on nostanut nyt niiden korkoja. Ja sitten kun ne on nostanut niiden korkoja, niin se vaikuttaa niiden yrityksien velkojen hintaan myös. Ja koska nämä yritykset, jotka ei tee mitään voittoa, niin ne on todella vivutettuja tällä hetkellä, koska me on todella paljon markkinoilla velkarahaa, ja se on vivuttaa niiden arvoa. Eli pienet muutokset niiden velkarahojen hinnoissa vaikuttaa tosi voimakkaasti niiden yritysten hintoihin. Ja tämä oli tämmöinen yleiskuva tästä vuodesta meidän mielestä ja näistä tärkeistä suuntaviivoista, mitä on tänä vuonna tapahtunut. Kiitos tästä. Ja tästä voisi suoraan Tommia jatkaa eteenpäin hänen esitystään. Eli päästään nyt vähän enemmän syvemmälle siitä, miten me ollaan tehty. Tai mitä me nähdään, että tässä kannattaa ehkä tehdä. Tommi kertoo siitä enemmän. Joo. Tuossa oli varmaan sellaista pirskettä, mitä kaikki on seurannut ja huomioinut ja ihmetellyt, mitä noista pitää ajatella. Ja mä otan raakasti sen äärikonkreettisen. Eli mä en hoida meidän multistrategiarahastoa. Siinä on täysi vapaus sijoittaa ylipäänsä niin, että myös laskevassa markkinassa voi tehdä tuottoa. Siellä ei ole rajattu mitään pääomaluokkia, eli kaikki pääomaluokat kelpaa. Ja ajattelin, että alkuun käyn läpi muutaman noista teemoista, mitkä kaikille on tuttuja, ja mitä konkreettista niissä ollaan tehty. Ja sen jälkeen mennään ihan pääomaluokka kerrallaan. Mennään kiinteistöt, velkakirjat, osakkeet ja sitten vielä ihan tuoreimmat nimenomaiset sijoitukset näihin liittyen. Ja tosiaan näitä teemoja, mitkä on meillä viimeiset vuodet, niin COVIDiin liittyen voi sanoa, että sellainen
hedge fund strategia teema kuin yrityserityistilanteet. Sitä ollaan harjoitettu. Eli kun COVID alkaa tuossa keväällä pari vuotta takaperin, niin pörssiin listatut kiinteistösijoitusyhtiöt, mitkä omisti espanjalaisia kiinteistöjä, niiden arvo puoliintui. Ja tämmöisiä ostettiin silloin, ja näin jälkikäteen voi sanoa, että suinkaan espanjalaiset kiinteistöt eivät puoliintuneet. Eli se oli tämmöinen niin kuin markkinan raju ylireaktio. Ja nämä myytiin pois itse asiassa ihan tuossa kuukausi takaperin viimeiset. Ja samoin tämä iso maailmalla ollut teema COVID ja nyt end COVID, niin hotellioperaattorit on semmoinen nimenomainen yritysrypäs, mitä katsomme niin, että he hotellioperaattorit, jotka selvisivät tuosta COVIDista, niin oikeastaan ei ole mitään erityistä syytä, miksei niiden osakkeet voi palautua ennen COVIDia tasolle jälleen. Ja siellä on niin, että karkeasti ottaen moni niistä kuoliintui ja ne ei suinkaan ole palautunut vielä, ne on ehkä 20% nousseet sieltä huonommista ajoista ja luonnollisesti useampi on myös mennyt nurin. Inflaation osalta on hauskasti niin päin, että se nyt vihdoin on otsikoissa, niin enemmän on ollut suuri ihmetyksen aihe, että edelleen 5 vuotta se ei ole ollut jo otsikoissa. Että rahan määrää on lisätty niin pitkä aika, niin paljon, että nyt taaksepäinkin katsoen, niin paras selitys sille, ettei se inflaatio tullut jo aikaisemmin, on se, että se niin kutsuttu rahan kiertonopeus on ollut niin matala ja sen takia se ei ole tullut näkyviin. Eli siinä mielessä tunnen jopa helpotusta, että siellä nyt sellainen inflaatio näkyy. Enemmän oli hyvin tavatonta, että niin pitkä aika oli, että se ei siellä näkynyt. Ja inflaation osalta ehkä se piirre, mitä väittäisin, että markkina ja markkinoilla toimijat, kuluttajat ei keskimäärin täysin miellä, on se, että meidän elinikänä inflaatio on tyypillisesti liittynyt siihen talouden aktiviteetin tasoon. Suomalaisittain, jos talous on sakannolla, devalvoitu, saatu vienti vetää, sitä myötä inflaatio. Tämä mekanismi on yhä totta ja olemassa, mutta sen lisäksi, kun käy maailman velkakriisit kaikki läpi, niin välillä on myös niin, että siellä on muu suurempi juurisyy inflaatiolle, eli se epäusko rahan mahdollisuuteen säilyttää ostovoimaa. Ja silloin se mekanismi on hieman erilainen. Silloin se menee niin päin, että jos minulta sijoittajana kysyy, että lainaatko tuolle valtiolle 15 vuodeksi rahaa ja he maksaa sille vaikka 2% vuosikoron, niin minä sanon, että en missään nimessä, koska en usko, että niillä euroilla, dollareilla saa samalla tavalla ostettua tavaraa kuin tänään. Ja jos se tämän epäuskon kautta tulee, niin silloin se on aika lailla hankalampi arvioida, miten ärhäkästi ne liikkuu. Eli tuo piirre inflaatiosta on semmoinen, mitä me pidämme silmällä paljon. Eli siellä on nyt oireillut tämän viikon vaikka Italian valtion velkakirjat, joka on yksi näitä, mitä en missään nimessä hankkisi. Sitten tämä Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, sen osalta on niin, että mitään suoraan siihen liittyvää ei olla tehty. Ja semmoisen voi mainita, että yleisesti kaikissa shokeissa tyypillisesti hyvin pärjäävää, niin semmoistahan meillä on, eli ne on ne trendiä seuraavat strategiat. Mutta se on oma pidempi tarinansa. Ja täällä ihan niin kuin toivolla vilahti, siellä oli SP500 ja price sales arvostustaso, niin se todella kaiken ydinasia omasta mielestäni kaikesta talousdatasta on yhä vielä tämä, että maailmaan on päässyt pesiytymään valtava määrä velkaa,
ja mistä se on tullut. Kaiken ymmärryksen mukaan se on yhä vielä sitä, että länsimaiden ikärakenteet on muuttunut vanhemmaksi, myös Kiinan ikärakenne vanhemmaksi, ja uusia työllisiä työvoimaa ei luontevasti tule, jolloin tätä bruttokansantuotteen kasvun puutetta paikataan velalla, kuluttamalla ja investoimalla. Ja tämän myötä tosiaan ne arvostustasot, niitä voi katsoa vinon pinon erilaisia, tarkempia, vähemmän tarkkoja, mutta kaikki sojottaa niin päin, että on haastavan korkealle arvostettu yhtiö keskimäärin. Ja tässä on sinänsä äärimmäisen yksinkertainen, mutta yksinkertaisuudessa on se kiva, että se on helppo ymmärtää. Eli täällä menee bruttokansantuote, koko Amerikan bruttokansantuote ja sitten heidän levein osakeindeksi. Ja tietyllä tavalla tästä tulee sitä samaa tematiikkaa, että jos bruttokansantuote on tietyn kokoinen ja se pikkuhiljaa kasvaa, niin silloin välillä me maksamme siitä liikaa, välillä emme ole valmis maksamaan tarpeeksi ja näin sitä heilutaan. Ja nyt viimeiset ajat ollaan todella oltu näilläkin mittareilla tulla korkeimmassa päässä. Mutta toi tuosta ihan makrokuvasta, ja nyt ajattelin, että tiivissä tahdissa niin pääomaluokkina käydään läpi kiinteistöt, velkakirjat, osakkeet ja sitten kaksi nimenomaista osakkeisiin liittyvää sijoitusta. Eli kiinteistöt yhä vielä maailman varmaan tärkein pääomaluokka ja todella miksi se on tärkein, se on niin suuri ja sijoittajalle mikä siinä on yhä vielä kiinnostavaa, niin verrattuna, että jollain on jossain osakeyhtiö ja se sanoo tekevänsä tuotetta X, myyvänsä ja markkinoivansa, niin semmoisen ennustettavuus on melko haastavaa. Mutta kiinteistö taasen, niin sen oikeastaan ennustaminen on hiivatin paljon yksinkertaisempi. Toki sekin heiluu, mutta se logiikka siinä on helppo. Ja tosiaan tässä on, nämä aina kuvaajat on tämän meidän multistrategiarahaston 13 vuoden historialta ja tässä näkee sitä markkinanäkemystä. Täällä on enimmillään ollut 22% kiinteistöpääomaluokkaa. Nyt on tällä hetkellä 9. Ja sitten sen pääomaluokan sisällä ollaan tehty isoja muutoksia. Silloin subprime-kriisin jälkeen me ostettiin mahdollisimman globaalisti hajautettuna itse kiinteistömarkkinateemaa. Ja nyt taas emme oikeastaan eteenpäin katsoen halua omistaa sellaista yhtään, vaan halutaan kohteen nimenomaista riskiä itsessään. Ammattitermeen voi sanoa, että se on sen idiosynkraattista riskiä. Konkreettinen esimerkki tuosta, että jos ajattelisi markkinaa keskimäärin, se voisi olla sitä, että ostaisi yksiöitä, kaksiöitä pääkaupunkiseudulta salkullisen. Ja sitten jos haluaa enemmän kohteen itsensä, niin voi ajatella tämä rakennus, missä ollaan nyt. Se, joka on ostanut tämän huonokuntoisena sen jälkeen, kun tämä ei enää tehtaana toiminut ja lähtenyt kehittämään tätä nykyiseen käyttöön. Siinä olisi tämän kohteen itsensä nimenomaista riskiä hyvässä ja pahassa. Niin tähän olemme siirtyneet. Velkakirjat. Tämä on myös niin, että itselle tämä on jopa niin kuin melko dramaattisen näköinen, jos ajatellaan, että täällä ollaan käyty ihan allokaatio puhtaassa nollassa. Eli jälleen kerran 13 vuoden taakse. Silloin oli se subprime-kriisi, ne oli nimenomaan huonolaatuisten velkakirjojen kriisi. Sen jäljiltä sai ostaa itse asiassa halvimmat velkakirjat, mitä meidän elinikänä on saanut ostaa. Ja se oli silloin niihin hintoihin, kun pystyi ostamaan yksi isoimpia lohkoja, 23% koko multistrategian allokaatiosta. Ja todellakin niin, että näin jälkikäteen katsoen se riskituotto niissä on ollut hämmentävän hyvä. Eli siellä oli ihan Stora Enson, UPM, dollarimääräisiä velkakirjoja, seniorilainoja tarkalleen ottaen, joista lopulta onnistui saamaan 20% vuodessa.
Eli niin hyvää ostopaikkaa velkakirjoihin, niin en välttämättä näe, että tulee edes tulevina vuosina, tuleeko edes meidän elinikänä. Ja kun ne ovat palautuneet normimpaan hintaan, niin että niissä ei enää ollut, voi sanoa, tämän niin kuin subprimen jälkeistä teemaa, vaan ne oli enää vaan velkakirjoja, niin siinä vaiheessa ne myytiin kokonaan pois. Ja miksi kokonaan pois, niin se on ihan raakasti sitä, että eteenpäin katsoen korot niin todennäköisemmin nousee kuin laskee. Ja jokainen velkakirja, millä on 10 vuoden päästä takaisinmaksu, niin jokainen 1%, mitä yleinen korkotaso nousee, niin tämmöisen velkakirjan arvo putoaa 10%. Eli tyypillisiä velkakirjoja tällä hetkellä ei ole vieläkään yhtään. Tämä pino, mikä täällä on 8%, nämä on jälleen sen pääomaluokan velkakirjat sisältä jotakin aivan nimenomaista, eli ne on vaihtovelkakirjalainoja. Ja silloin se on siis niin, että se on velkakirja, johon on oikeus vaihtaa ne osakkeiksi. Ja tässä on taas se hauska, että silloin siihen tulee paljon vähemmän sitä yleisen korkotason tuomaa korkoriskiä ja paljon tietoisesti enemmän sen yhtiön nimenomaista jälleen sitä idiosynkraattista riskiä. Sitten tullaan osakkeisiin ja tässä myös samalla tavalla tämän multistrategiarahaston koko historian ajalta valittuna osakelohkot subprime-kriisin jälkeen, kun markkinat olivat romahtaneet, niin osakkeita oli kaiken kaikkiaan 44%, jos mietitään kokonaisuutena pääomaluokkana. Tällä hetkellä ollaan 26%. Ja nämä on ne kaksi viimeistä, mitkä käydään, eli täällä on tämmöinen indeksifutuurisuoja, niin se huomioiden, niin itse asiassa se 44% on nykyisellään 12%. Eli ihan kaikessa yksinkertaisuudessa on niin, että jos matalaan hinnoitteluun pystyy ostamaan osaketta, niin silloin odotettavissa olevat tuotot on korkeita. Ja siinä vaiheessa, kun osakkeen hinta rupeaa olemaan korkea, niin silloin odotettavissa oleva tuotto rupeaa olemaan matala. Raakasti voi sanoa niin, että vaikka SP500 seuraava 12 vuotta, niin on hyvät perusteet ajatella, että sille ei saa vuosituottoa 12 vuoden aikana. Ja se olisi hyvin epätyypillistä, että mentäisiin niin, että mentäisiin sivuttain 12 vuotta. Paljon tyypillisempää olisi, että ne hinnoiteltaisiin alemmaksi, jonka jälkeen niitä ostamalla jälleen olisi odotettavissa oleva hyvä tuotto. Eli sinänsä pääomaluokan sisällä määrää ollaan muutettu paljon, mutta sitten kans tärkeää on, että sen osakeriskin sisällä niin ollaan tehty allokaatiomuutoksia. Eli silloin subprimein jäljiltä kasvuosakkeita oli 25%, tällä hetkellä niitä on 4%. Ja tuossa kun Toivo vilautti kuvaajaa, miten on, kun katsotaan yhtiöitä, jotka ei tee voittoa, miten niiden arvostustasot on tullut alas, niin tämä nivoutuu nimenomaan siihen inflaatioteemaan. Eli juuri nyt, jos on yhtiö, joka uskottavastikin pystyy osoittamaan, että 15 vuoden päästä kaiken järjen mukaan teemme hyvin paljon voittoa, niin se inflaatio nakertaa sitä niin kaukana olevaa voittoa. Ja tämä on tuonut näiden hintoja alas. Ja vieläkin on niin, että se inflaatio kerta se voi lähteä myös siitä epäuskosta rahan arvoon, niin tämä on isona mörkönä kasvuosakkeissa. Ja sitten taas arvoosakkeet, niitä on melkein kolminkertainen määrä nyt suhteessa kasvuosakkeisiin. Näissä taas suhteessa tähän inflaatiomörköön, niin nämä on niitä, mitkä voi olla PE-luku 4. Ja PE-luku 4 voi sanoa, että sellainen yhtiö, niin siitä saa 25% sijoittamastaan rahasta jo ekan vuoden jälkeen. Eli 4 vuodessa voi sanoa, että oma osuus yhtiön voitosta kattoi osakkeen ostohinnan. Eli inflaatio ei ehdi tälle tehdä paljon mitään. Ja tämä on meidän mielestä semmoinen
niin kauan kuin siltä vaikuttaa, että se inflaatio on läsnä, niin uskotaan, että ne tämmöiset perinteiset arvo-osakkeet niin tulee olemaan suosittuja. Ja sen verran siitä voi sanoa tositetta, että näin sinänsä näyttää olevan, että ne arvo-osakkeet, mitä meillä on, niin siitä portfoliosta, niin joka vuosi tuntuu, että sieltä ostetaan useampi kuin yksi yhtiöistä pois pörssistä. Silloin ne ostetaan tyypillisesti 50-60% premium. Sitten vielä tästä osakeallikaation sisältä, millä tavalla voi sanoa, että tapellaan hankalaa suhdannetta vastaan, niin todella yrityserityistilanteet, että jos siellä alussa vilahti se hotellioperaattori tai COVID ja espanjalaiset kiinteistöt, niissä voi helposti ajatella, että se riski, mitä ostettiin, toki liittyy osakemarkkinaan, mutta vielä enemmän siihen ilmiöön tai erityiseen tilanteeseen. Niin tällä hetkellä ne yrityserityistilanteet liittyy uraaniin, kultakaivoksiin ja korkokäyrään. Ja uraani on hassun hauskasti niin, että itse asiassa eilen on ollut hyvä päivä uraanille. En osannut sitä tilata, se tuli Japanin toimesta, eli he totesivat, että heidän parikymmentä ydinvoimalaa, niin kyllä ne voisi kuitenkin laittaa käyntiin ja itse asiassa niitä voisi rakentaa lisää. Ja se uraani, mikä siinä se erityistilanne on, niin nyt koko ajan tuntuu, että kuluttajien, yritysten, kaikkien tietoisuus siitä energiatiheydestä eri aineista paranee ja sitä kun tarkastelee, niin se uraani on kyllä monin verroin parempi hiileen, öljyyn ja elinkaaret, kierrätys, kaikki huomioon ottaen myös näihin uudempiin energiamuotoihin. Niin siinä on yksi yrityserityistilanne. Kultakaivos, se on myös niin, olkaa huoletta, ei ole mikään junior mineri, joka toivoo joskus päivänsä kultaa, vaan nämä on juuri niitä, mitkä koko ajan sitä tekee ja ovat tehneet pitkään. Ja tämä on sitä teemaa, jos se inflaatio tämän epäuskon kautta lähtee oikein pahasti laukalle, niin tuota on hyvä olla. Ja korkokäyrä on itse asiassa niin, että käsitykseni on, että pankeilla kaiken järjen mukaan pitäisi olla tulossa jossain lähiaikoina paremmat ajat, eli terveempi korkokäyrä. Että on täysin järkyttävää, että meillä on ollut niin kuin väärinpäin, eli alaspäin nojaava korkokäyrä. Se on kaikkea peruslainalaisuutta vastaan taloudessa. Kauempana oleva velka pitäisi aina sisältää enemmän riskiä, siitä pitäisi vaatia enemmän rahaa. Niin kun korkokäyrä normalisoituu, niin on aloja, kuten osa pankeista, ketkä kaiken järjen mukaan pääsee normimpaan elämään käsiksi. Ja sitten tämän osakekategorian sisällä vielä viimeisenä toteutustapana, niin tuolla on 10 vuoden takaa niin ollaan ostettu kolmannelta osapuolelta markkinaneutraalia osakestrategiaa 8%, mutta nykyisellään se on siis toteutettu talon sisällä tämmöisellä osakeindeksi futuurisuojalla. Ja nyt viimeiseksi tosiaan se osakeindeksi futuurisuoja, ostettu suoja, ja sen enempää ei tule kategorioita, ja sitten on sana vapaa, mutta tämä osakeindeksi futuurisuoja, niin mistä siis on kysymys, on, että kun on kasvuyhtiöitä ja arvoyhtiöitä, täällä on se 15%, niin pitkälti sama määrä isoa leveää osakeindeksi futuuria on nyt ollut lyhyeksi myytynä 2 vuotta pian. Eli ei ole 13 vuotta, mutta nyt pian 2 vuotta. Ja tämän tarkemmaksi tämä omasta mielestäni ei kyllä muutu, että kun niitä korkeaita arvostustasoja pitää suojata, niin kun tietää ainoan varman, että siihen nimenomaiseen korkeimpaan huippupäivään et osu, niin sitten täytyy ottaa kantaa, että olenko tietoisesti mieluummin suojaamassa liian aikaisin vai liian myöhässä. Ja näin päin se kallistuu, että parempi on olla liian aikaisin, koska tyypillisesti sitten, kun markkina päättää, että ei haluakaan enää
olla niissä korkeuksissa niin alastulla niin nopeasti, että se tekisi enemmän tuhoa kuin se, että on hieman aikaisessa. Ja tällä tosiaan aikaan saadaan hyvinkin se markkinaneutraali osakesijoitus, mitä ollaan tosiaan siellä 10 vuotta takaperin myös harjoitettu, mutta ostettuna kolmannelta osapuolelta. Ja tästä voi myös sanoa sen, että tämä myös niin kuin muistuttaa semmoista delta-hedgeaamista. Eli tässä katsotaan sitä, että kun markkina heilattaa prosentin, niin katsotaan, että tämä multistrategiarahasto on sille mahdollisimman turta, ollaan mahdollisimman lähellä nollaa. Ja sitten ne tuotot haetaan muilla riskeillä. Ja viimeisenä vielä, tämä on vielä aika harvinainen, mutta mielestäni tällä on erinomaiset perusteet. Eli ihan raatasti sellaisen pörssiromahduksen riskiä. Ajatus siitä, että osakkeista ei lähde 10, 15 tai 25, vaan että niistä lähtee 50% tai 65% hinnasta pois, niin sitä pystyy nykyään johdannaisilla hallinnoimaan. Ja tämän osalta on niin, että karkeina numeroina 2% salkun arvosta käyttämällä päästään tilanteeseen, että pörssiromahduksessa niin salkun arvoon saadaankin se 2% muuttumaan 10-80%. Ja tämän osalta niin, täytyy myös sanoa, useampi vuosi, tämä on 6. vuosi rehellisyyden nimissä. Oma käsitykseni on, että tämä markkina on ollut hyvin heikolla jäillä hyvin pitkän ajan, tosiaan siis 6 vuotta helposti. Ja tämä vuosi aika näyttää, mutta niistä kuvaajista, mitä Toivo tuossa kävi läpi, niin viime vuoden marraskuusta tähän päivään niin näyttää siltä, että meillä on tämmöinen ihan perinteinen laskeva markkina, jonka sisällä on sitten tämmöisiä raivokkaita karhumarkkinaralleja. Itse asiassa niitä on ollut nyt kolme kappaletta, josta viimeisin näyttää nytten taas pehmenevän pois. Tuossa oli tiivis läpikäynti pääomaluokkina, miten ollaan tehty niiden määrämuutoksia ja niiden sisällä, miten ollaan tehty muutoksia. Ja nyt on sana vapaa ja ajatelkaa, että tämä on joka päivä tätä teen, niin tämä on niin kuin seisosin omalla kotitilallani ja siellä on tuttuja pensaita ja kiviä ja jokia ja varpuja, niin hyvin mieluusti mistä vaan, niin kysykää, niin teen parhaani, että avaan